Eipä tullut mitään tämän päivän työjutuista. Perkele. Niska naksahti eilen itäisissä parikin kertoo. Aika vakavalla tavalla, jotta sieltä nyt on vituillaan. Onko se radio hiljemmalle? Niin tuo Niskan kanssa ollut ennen niin ongelmia ja nyt se on ollut aika kipeä tässä tämmösen 3 viikkoa ehkä. Ja en tiedä mistä johtuu. On ajatellut, että jalkakyykkyä on tullut tehtyä vähän uudenlaisilla otteilla tai uudenlaisilla tangon paikalla. Että onko se niinku ottanut osumaan siitä. En tiedä. Nyt se oli tästä ennen viikonloppua niin vähän niinku paremman tuntuneen jo. Eilen kun niksahti, niin eipä pystynyt syömäänkään. Eikä pysty kunnolla vieläkään syömään. Että pitää vasemmalla kädellä nostaa oikeita kättä kyynärpäästä, että saapii haarukan ylettämään suuhun. Mutta ajamaan näköjään pystyy. Että kiropraktikolle matkalla Kuopioon. Helvetinmoista salapoliisityötä tein googlettelemalla eilen, että sen kiropraktikon puhelinnumerolla sain käsiin ja sitten keräsin rohkeutta 1,5 tuntia, että ilikikö sinne perkele soittoon. Ja sittenpä ajattelin, että no kyllä sinne varmaan soittaa joku muukin vammainen, että kun hätä on suuri, niin ei kai sitä voi muuten kuin kokeilla. Ja soitin ja numero oli kerralla onneksi oikea ja ihan se vastasi mielellään puhelimeen ja sanoi, että kyllä hänen päivä on niin täys, että ei voi ottaa, mutta siinä on kollega toisessa huoneessa Savon Ranka nimisessä firmassa siellä, niin sanoi, että sinne näyttäisi sopiva, että oli peruutuspaikka tai peruttu aika, 1:15. Mie sanoi, että sinnepä sitten. Ja vasemmalla Savon messukeskus. Ei kun Manoili on tuo. Siellä kannattaa käydä pizzalla. Pajulahdessa Nilsiössä. Välillä pitää rattia nykähtä, se muuten hermostuu. Antaa mulle muistutuksen. Nootti. Nytpä siellä on käyty. Kotimatka alkaa. Ihmeitä ne tekee. Nyt sain takin naulakkoon, vaikka onkin tässä takissa oli ihan saatanan paksu kukkaro painona ja hölvöty iso kännykkä. Niin kotona en niinku kevyempöön takia oikeesti en saanut naulakkoon laitettua, kun ei käsiä voi nostaa. Ihan toiselle tuttuu nyt. Mutta ei se vielä siinä ole. Ei oo kuulemma mitään vakavempaa ainakaan, että eikä se nyt voi joku nikama olla pois paikalta, eihän sitä olisi pystynyt saatana edes hengittämään perkele, olisi varmaan jo kuollut. Mutta kiva oli, tuli samalla oikeastaan käytyä läpi paljon muutakin nikamia, lantiota. Sillä lailla. Se taori on tullut sillä aikaa. Oho. Ja Regina. Se toriin pitää tehdä pohjapanssarin kuule. Kyllä niska tuntuu oikeesti hyvältä, mutta ei uskalla hirveesti riemuita saatana vielä, mutta
Huomenna töihin. Olipa tuo niska minkälainen tahas. Noi.